Lähti siinä käyntiin, saadaan kohta puhtaita astioita. Täällä meillä porisee tällainen herkkujen herkku. Tää pitäisi vaan saada tää lihan pala, mikä on ollut mulla tuolla alakerran pakastimessa, niin se on ollut pitkään siellä. Ja nytkin mä voin sanoa, että tää ei ole varmaan tää nauta. Mitä tää oli? Jotain lihaa tää oli. Hyvää lihaa. Sitten tossa on tollanen pakastimesta löysin tollasen, siis täältä näin. Mulla on jää välillä tänne tällaisia niin kuin jämäpaloja. Mä en heitä niitä menemään, vaan mä käytän ne hyväkseni sitten, kun sellainen sopiva paikka tulee. Mä sain Windowsin asennettua, mun pitäisi tosta ruveta kohta seuraavaa asentaa. Täytyy taas levy etsiä. Jos teillä on jollain ihmiset lahjoittaa esimerkiksi pieniä levyjä, 250 gigasia, alle terasia, tällaisia levyjä, niin rekka-autolastillisen voin tulla ambulanssilla jopa hakemaan jostain vähän pidempääkin, jos tulee terasta mälliä. Terasta laikkaa, jos tulee esimerkiksi 100 kappaletta. Sehän olisikin tietysti hyvä mälli jollain vitun raidiohjaimella lyödä ne teraset saatana pyörimään. Joku tee se itse systeemiin, niin siitähän tulisi kuulkaas oikein hyvää. Sitten kaverin kanssa törmättiin tänään, käytiin eilen tuolla siellä hotspotissa, siellä Voikkaalla. Niin kaveri osti mulle tällaisen helvetin ison purkin silja. Pitiks tää jotenkin leikata tästä? Tähän pitäisi varmaan... Tämähän on nyt vaikea juttu taas, miten tää käytännössä tapahtuu. Näin se revitään ilmeisesti tää tästä auki. Noin. Ja sit me laitetaan, ilmeisesti tässä piti tehdä tälleen. Pitikö tästä päästä leikata? Onkohan se nyt hyvä? Joko sieltä nyt tulisi? Tuttu ranneliike. Otetaan purkkia tukevasti kiinni. Huihui. Ja tää oli sitä hotspotti-kamaa. Katsotaas nyt, mitä kamaa tää nyt vittu sitten on. Tää on raikas ja ravitseva silikastike. Siinä on nyt ton verran. Se on vähän mietoa se hotspoti, mutta on tässä tällainen pullohenki kyllä olemassa. Joo, on. Mutta sen verran on mietoa hotspotin. Maukkaatuvat ateriat kyllä. Sen verran on mietoa, että laitetaan tätä nyt kunnolla. Onneksi siellä on kuitenkin siellä nakkarilla semmoset kastikkeet, saatana. Mut ei tätä hirveän riittoseksi voi sanoa. Siihen meni jo melkein puoli purkkia, saatana. Mutta nyt siinä on potkua. Nyt laitetaan se jääkaappiin. Kympin tää makso. Mä en tiedä paljon tää virallinen hinta. Siinä oli joku toinen myyjä. Se kyllä kai soitteli ja kyseli tota hommaa, että mitä toi maksaa, niin kympin toi purkki maksoi. Ei ole mitään hirveän arvokasta. Tietysti jos vähän jostain vahvempaa löytyy. Tää on hyvän makusta, kuulkaas. Tää kastike. Jos ette usko, niin menkää maistelemaan viherrahon erikoista. Ja muistakaa sitten, ehkä aloittelijoiden ei kannata tällaista satsia ottaa. Ottakaa vaan joku kahvilusikallinen sotkettuna sinne riisiin tai jotain. Mä en tiedä, saako sen siellä. Ainakin se oli niin palvelevan oloinen grillikioski, että luultavasti onnistuu. Tässä on nyt meillä tulossa, kuulkaas, tällainen herkkujen herkku. Edullisesti ja näin. Nää perunat on saanut lahjoituksena. Ne on jo vähän lähtenyt itämään, mutta täytyy, ei nää vielä ole mitenkään ihan päällä, muutama itu vaan näkyy. Makaronit on muistaakseni ostettu Lidlistä. Tää kananjäämä, mikä mulla on ollut pitkään tuo kaapissa, on tullut ruokajaosta. Ja niin ikään tää liha, minkä mä tänne laitoin, on tullut ruokajaosta. Nyt kun jumalauta ois kananmunia, mä kerkesin loppaamaan ne kaikki kananmunat, saatana, kun ne vaan on niin hyvää. Kiljua olis meillä.
Taidan mennä laittaa uudet kiljut tulee. Mä en tiedä mitä vittua mä tuolla kiljulla teen, mutta kun sit on niin kiva tehdä. Oikeesti ihmiset, sitä on mukava tehdä. Sen takia missä sitä teen. En mä aina täällä kännissä ole, vaikka te monet vittu niin luulette, että mä täällä kännään. Tällästä. Siellä on yksi lihaliemi kuutio, joka on mulle lahjoitettu. Nyt on semmoinen jännä jälkimaku tässä. Sitten otetaan täältä lautanen. Minkälainen lautanen? No toi on nyt se päällimmäinen lautanen. Otetaan nyt saatana se. Se lautanen tästä. Ja nyt huitastaan, kuulkaas, tätä herkkukurmeeta tänne. Ihan reilusti vaan. Tässä on keitettyjä perunoita. Ai vittu, lensi vähän lattiallekin. Kyllä kai se sinne kuikua. Ei sitä tarvitse sen kummemmin siinä. Kattokaas nyt, kun on hyvän näköistä. Oikein on herkkua ja suunmukasta varmaankin. Nyt lähdetään nauttimaan sitä. Antaa sen muhia siinä vielä ykkösellä. Vähän aikaa se sinne porisee. Astiat tiskaantuu, formulat pyörii ja kohta alkaa vaalivalvojaiset ja tätä rataa.